No niin, terve kaikille. Menkää pois. Vittu-sana. Pitää niinku väkisinkin niinku editoida ja sensuroida, että se kuuluu sipulia. Siveyden sipulia. Vlogaaminen ei oo mulle, ja mä uskon, että ei kellekään teille muillekaan mikään vitun. Someone to hear your prayers, someone who cares. Jos tää niinku menee jollakin työstään, niin mä oon vitun sipulia. Et mä en ymmärrä, miksi pitää esittää nykyään jotain vitun siveyden sipulia. Siis ihan oikeesti, vlogaaminen on vaan... Et niinku, ainoat pisteet, mitkä mä voin antaa niinku vlogaajille on pottu, kottu ja mentaalisa. Pottu, sipulia, koira, pottu, kavuke. Jätkät on sipulia. Vittu siroilee. Niinku pitää vittu mennäkin. Vittu ei vlogaaminen oo mitään vitun koulun, vitun kolmosluokan sipulia. Ei me valita meidän vitun äiti Teresaa. Et mä en ymmärrä, miksi pitää alkaa esittää jotain siveyden sipulia ja ruveta esittämään jotakin katsojia. Mä oon nyt niinku nimenomaan että mä oon kuullut, mut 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 mä oon kuullut, että joku vetää sen silleen niinku esittää tän vlogaamisen ja joku ottaa siveyden sipulia. Niin mikä vitun sipulia siinä on? Niinku, silloin kun meikäläinen aloitti tän, niin mä olin vaan silleen, että mulla oli ihan vitun tylsää. Mä olin työtön, kouluton, mun frendit lähti. Tai mikä silloin tuntui vitun hyvältä, niin oli aloittaa vlogaaminen. Puhuu kameralle ja esittää parempaa sipulia. Intti. Niin